Nyt ois tällainen temppulaukaus-tutoriali, kun noin monet tuhannet ihmiset alkoi kyselee heti ton mun nopeatähtäimis-tutorialin jälkeen, että miten näitä laukauksia oikein niinku tehdään. Niin Lontooks olisi tämmönen Billcam kuitenkin, että sit kaikki tietää. Se on vähän tutuimpi sana, niin mä ajattelin tämmöten heittopuukon niinku pois peruutusotto, tommonen ilmassa tollanen. Ja ois niinku sellainen. Ei oikein meinaa oikein osua, että voisin koittaa jotain vähän huonompaa tässä välissä tälleen niinku. Kun mä en oikein tiedä miten mä tekisin, kun mulla on vähän paineita, kun kuitenkin videolle pitää tehdä nää kaikki. Useimmat miljoonat niinku todennäköisesti kattoo tän videon kuitenkin, kun mulla on kuitenkin erittäin hienoja. Vois käskeä tuon pojan tosta tohon vähän lähemmäs. Tämmönen vähän menee toks tuommoitteis niinku osumalaatikossa, kun ei oikein meinaa osua. Johan nyt! Johan nyt! Nyt osu! Joo, ja tosiaan sitten kun pelaatte tuolla niinku nettimaailman tuntumissa pelailette, niin kannattaa tämmönen niinku mikä se osumamerkki, tällainen ihan tämmönen niinku varmistukseksi, että ei sitten tuu ja sit kuolee ykkösestä, kun tuolla interventionilla paumauttaa. Niinku tästä näin niinku tuolla lailla ja sitten niinku ohi meni. Sitten voitte kuitenkin harjoitella tätä täällä privaatissa, niinku täällä tosta noin uudesta. Joo, nyt taas! Tuolla heittopuukolla heitit. Joo, vois kerätä. Täällä yksityissessioissa kannattaa niinku harjoitella näitä temppulaukauksia. Ettei sitten tuu onlineissa mietittyä tuolla nettimaailman puolella niinku. Ei tuu semmonen hätätilanne, että mitä mä nyt tekisin. Pommisääntöä täällä, niin ton kuuluis mennä tonne alas silleen, että oltais tässä niinku ystäviä kuitenkin. Että toinen menee tonne tuolla lailla. Sitten jos minä välityspaketin heittäisin tuohon noin. Odotellaan tälleen vähän tuskissyä täällä. Ammattilaiset saa aika usein tuon välityspaketin tuossa pelissä. Mietus. Poika vähän tänne lähemmäs. Noniin, joo, nyt lähtis tämmönen välityspaketti shottiin. Laukaus olisi niinku 5/5. Joo, mä menen kyllä vielä koittamaan, koska tämä on vähän tämmönen vaikeamman luokan. Tosta tulee tämmönen vähän helpompi joo. Joo, nyt taisi osua! Tämmönen välityspakettilaukaus, en oo sitä yhtään varma, että täältä lähtis tämmönen original tricks. Oho! Johan nyt! Oho! Toi oli kyllä vähän. Ei. Vahinko. Tästä löytyy tämmönen vähän uutta yritystä, eli tommonen throwing knifein poisto tossa. Tämmönen ranaatti maapyörintää tässä tälleen ihan sopivasti. Lopetetaan se tossa välissä, ettei näytä rumalta. Joo! Tuli tämmönen kamera! Nyt tulee kamera! Kannattaa kattoo. Ja pistoli tuli tolleen loppuun, nyt se näyttäis vähän hienommalta. Mutta joo, te voitte kommentoida tuohon seuraaviin tutorialeihin, että mitä pitäisi tehdä. Terve!